huomenna vaan. Kaikista tärkeintä itsellekin on, että lapset ja nuoret liikkuu. Ja siitä lähti sitten idea, että mä käyn joka kevät niin sanottu koulukierrokset, että kaikkia lasten oppilaat pääsee tapaamaan mut ja käyn heitä liikuttamassa. Ja he saavat jutella mun kanssa, että ehkä semmoinen, että jos he sais pienen kipinän johonkin lajiin, totta kai kiva, jos tulee hiihon pariin, mutta että ennen kaikkea se, että johonkin lajiin lähtis mukaan, vaikka ei tulisikaan huippu-urheilijoita heistä, niin se antaa kuitenkin sitten paljon apuja sitten muuhun elämään. 1, 2, 3. Kyllähän ne on niitä ainutlaatuisia hetkiä, kun se fani pääsee sen niin kun idolinsa kanssa samaan tilaan ja se muutama sekunti voi olla sille tosi tärkeä, mitä se sanoo, niin itsekin on pyrkinyt kiinnittämään niihin huomiota, että se on jotain tsemppaavaa ja kannustavaa sit siinä vaiheessa, että sille jäisi hyvä mieli ja se kenties sitten saa siitä sen kipinän siihen urheiluun. Ole hyvä. Musta ainakin tuntuu, että Krista on sellainen meidän tyttö niin kuin kaikkien suomalaisten mielestä ja toivottavasti niin on jatkossakin. Että totta kai sitä hyötyy kumppanit ja siitä hyötyy sitten Krista itse ja ehkä niin kuin jotkut asiat on helpompia, jotkut vaikeampia tavallaan sen julkisuuskuva ja menestyksen mukana tulemisen myötä, mutta musta tuntuu, että koko kansan Kristana hän varmasti aina tulee säilymään, on niin hieno tyyppi. Urheilijan imago vaatii sen, että ei me ehkä voida sinne pikkujouluihin Kristaa ottaa, vaan enemmänkin semmoisiin työhyvinvointia edistäviin tilaisuuksiin, missä vähän liikutaan. Mä voin käydä ihan kaupassa ihan niin kuin omana itsenäni, ettei mun tarvitse piilotella yhtään, mitä mä ostan tai missä mä liikun, että niin kuin pystyn elämään ihan normielämään. Kuitenkin Suomessa osataan olla kohteleita siitä, että se on ehkä enemmän, että supistaan siellä taustalla, että tuolla menee se ja kyllä mä ne aika hyvin pongaa sen oman nimensä aina sieltä, että niin kuin mä ehkä vielä kuitenkin rohkaisin kaikkia suomalaisia, että tulee rohkeammin juttelemaan suoraan eikä supise siellä taustalla. Että ennen kaikkea siihen tietysti varmasti iso kiitos kuuluu vanhemmille, että sieltähän se lähtee, että ne käytöstavat on opetettu ja ehkä siihen myös niin kuin vanhemmiten niitä oppii myös arvostamaan niitä hyviä käytöstapoja enemmän ja se on mulle hyvin luontaista, miten mä toimin ja hieno juttu, että se on myös huomioitu siitä ja siitä sai tunnustuksen. No mä toivon, että mut muistetaan siitä, millainen mä oon ihmisenä, eli mä koen, että mä oon aika aito ja iloinen persona, että tavallaan mut muistettaisiin siitä, eikä välttämättä siitä, että mitä mä oon saavuttanut. Et niin kun mulla on tärkeää, että ne pienet teot ja sanat, mitä mä pystyn sanoa, niin muistetaan ne eikä niitä, että se voitti mitallin sieltä tai tuolla. Koska on niin paljon reissussa, niin mun mielestä on hienoa, että mä voin sitten mun ystävien kanssa käydä leireillä ja se, että se on sitä meidän yhteistä aikaa, koska sen päivä, jos mä oon yli 200 päivää, 250 päivää reissussa, niin ne päivät, mitä mä oon kotona, niin kyllä mä yleensä haluan sitten olla kotona ja huomioida sitä aviomiestä ja Karlaakin. Meneekö toinen? No menee toinen. Omat leirit painottuu sinne alkukesään ja sitten heinäkuussa, kun en maajoukkueen leiriä, mutta et niin kun maajoukkueella on kuitenkin hyvä leiritys, niin sitten pyrin hyödyntämään sitä. Alkukesän leirithän on aika paljon määräpainotteista ja käynnistetään kroppaa siitä. Ja sitten mitä kohti syksyä mennään, niin sitten enempi tulee tehoja ja siinä on käynyt niin kuin heinä-elokuu on korkean paikan leiri ja sitten nyt niin kuin ollaan Seefeldissä tehopainotteinen leiri. Toki myös tällä on se tarkoitus, että tutustutaan vähän reitteihin ja tavallaan sitten niin kuin syyskuussa tulee enempi tehoa ja sitten siirrytään taas lumille korkealle, missä ei pystytä ihan niin kova vauhtista hiihtoa tekemään, mutta siellä taas sitten siirrytään lumelle, mikä tuo sen uuden ärsykkeen. Ja
leirin aikana tulee pyöräilyä vähän alta 40 tuntia. Vaikea sanoa, varmaan 35-40 tuntia tai kokonaisharjoittelumäärä. Viime vuonna taisi tulla kilometrejä siinä ehkä 900. En osaa sanoa, paljon nousumetrejä tulee, mutta niin kuin paljon tulee pyöräilyä ja pyörän päällä oltua. Et varmasti se suurin, niin kuin ehdottomasti suurin pyöräilymäärä tulee tämän viikon aikana. Et toki sitten niin kuin syksyn harjoittelussahan sitä ei voi pitää niin paljon mukana, koska se vie sitä hermotusta. Et niin kuin pääpaino täälläkin on pyöräilyssä, mutta sen lisäksi sitten on yksi voimaharjoitus ja sitten kevyitä juoksulenkkejä, että saisi sitä hermotusta pidettyä yllä. Tukijoukot tosiaan on tärkeät ja ystävät on tärkeät ja varmasti niin kuin heidänkin rooli on vähän erityyppinen täällä mitä jossain muualla. Et henkiselle puolelle se, että oikeasti saa niitä ajatuksia muualle. Et vaikka me täällä poljetaan yhdessä, niin meillä kuitenkin on myös niitä muita keskusteluita. Et ehkä muilla leireillä se on sitten kuitenkin, kun hiihetään jo rullilla, niin sitten se on sitä niin kuin analysointia. Toki onhan se täälläkin menee välillä siihen, että analysoidaan, että paljon meni nousut ja näin, mutta että tavallaan ei ole sitten semmoista niin kuin ehkä niin kuitenkaan syvällistä analyysiä sitten siihen harjoitteluun, että saa niitä ajatuksia muuallekin sitten välillä. Mä oon edelleen äärettömän huono pakkaamaan, että se on niin kuin varmasti se kotiinpäin pakkaaminen on helppoa, kun tietää, että mitkä tavarat kuuluu ottaa mukaan, mutta kotona sitten se tuska, niin se vie mulla aivan liian pitkään, että mun pitäisi keksiä siihen joku ratkaisu, mutta että välillä on helppoja päiviä, välillä kyllä on kotiikäväkin. Mitä te teette täällä noin niin kuin muuten kuin treenaatte? Luet sä, katsot sä Netflixiä? Kun mä syön ja mä nukun. Ja sitten luen ja katson Netflixiä tai mitä nyt sitten. Oikeastaan en telkkaria katso, ellei tule jotain muuta urheilua sitten sieltä. Mutta et niin kuin. Mitä sä luet tällä hetkellä? Tällä hetkellä mä luen Antti Tuiskun kirjaa. Aamu lähtee siitä, että no viimeistään 9 pyritään olla pyörän selässä, että jos on pitempi lenkki, niin silloin lähdetään jo 8, mutta että tietysti lenkin pituus on 4-7 tuntiin. Mä en itse ehkä siedä mitenkään kovin kuumassa harjoittelua, niin ne on niitä tuskaisia hetkiä, mutta se, että kun on niin kuin kiva keli, niin kyllähän siitä nauttii ja niin kuin pitääkin nauttia sitä harjoittelusta. Monesti tietysti kun tehdään perusharjoittelua, niin se on aika puuduttavaa ja se saattaa sitten niin kuin käydään rullilla hiihtämässä, niin ei välttämättä keskity tekniikkaan, mutta siinä tapauksessa monesti miettii vaikka, että mä hiihdän kaikki niin kuin kuokkanousut nyt tänään hyvin. Et ihan sama, miten mä hiihän sauvoitta, luistelut ja vassut ja muut, mutta et pilkkoo tavallaan sitä, että saa sinne vähän sitä jotain muuta niin kuin ajatusta, ettei vaan lappaa menemään. Mä sanon sitten, kun laitaa 5 ja 3-2. Sano 10. Teen sen, mitä ohjelmassa on, ja joskus ehkä vähän ekstraakin, että joutuu sitten valmentaja toppuutteleen. Krista harjoittelisi jo varmaan 3 viikkoa putkeen, niin voin yhtään lepopäivää. Jos jonain päivänä on jonkinmoinen harjoitus, joka Kristan mielestä on sitten vaikka liian vähän tai liian kevyt, mutta olen muutaman kerran antanut sitten periksi, että no tehdään sitten, että mitä urheilija haluaa, ja on tiennyt, että 2 päivän päästä on tilanne paljon huonompi, että se kuorma vaan kasvaa sieltä, mutta ehkä vähän opetusmielessäkin. Ja sitten on hyvä ollut sanoa, että no, mitäs minä sanoin 2 päivää sitten. Silloin 2012, kun keväällä tuli se väsyminen, niin sehän oli käytännössä sitä, että silloin 2011 kaudella tuli ne ensimmäiset aikuisten arvokisamitalit ja se kaikki ylimääräinen, mitä sitten tuli niin kuin yhteistyökumppaneiden ja median puolelta, niin se varmasti vaan ajoi siihen tilaan, että oli niin yksinkertaisesti väsynyt, että kun keväällä
mä muistan, ei muista, siis niinku SM-kisoissakin oli jo vähän niinku, että ei jaksaisi kiinnostaa hiihtää niissä, että niinku ootti sitä, että se niinku talvi saa olla siinä ja kaikki saa olla siinä ja tavallaan niinku se oli vaan sitä väsymystä. Mä jo olin päättänyt, että hiihto saa jäädä tähän, mutta kyllä se sitten kun saa oikeasti huilattua, niin kyllä sitten taas se kiinnosti, että se niin kun selkeästi se johtuu vaan siitä niin väsymisestä, että oli vaan niin yksinkertaisesti loppuun ajettu olo. Meilläkin on alkanut, kun mä oon ollut 13-vuotias ja ehkä pahimmassa teini-iässä juuri siinä alkamassa. Matti on oikeastaan nähnyt koko mun elämän teinivuosista tähän päivään ja ollut tärkeimmissä tapahtumissa mukana. Ja siis Matin kanssa pystyy juttelemaan ihan mistä vaan. En mä osais kuvitella, että minkälaista mun harjoittelu olisi, jos ei mulla olisi ollut Mattia. En mä tiedä. Hienoa, että on jaksanut mun kanssa. Että varmasti en ole mikään helppo urheilija ollut silloin teiniässä. Onko sä nyt? En. Kyllä mä aika vaativa on, mutta se tietysti mun mielestä kuuluu huippu-urheilijaan, että sen pitää osata vaatia ja osata kyseenalaistaa tiettyjä juttuja. Niin kuin joku VK, miksi tehdään 8 minuuttia, miksi sitä ei tehdä 10 minuuttia. Varmasti aika vaativa, että haastaa valmentajan ja tarvii perusteluja, että miksi joku asia tehdään näin. Ei nyt, mutta mun mielestä hyvä valmennettava. Kun sä voitat, niin sä tiedät aina, että sä voit olla se paras. Ja sit jos sä oot kakkonen, niin sä tiedät, että sulla on aina se yksi parempi siellä. Vaikka se vaihtuisi, niin sä tiedät, että okei, se on aina sulla parempi. Krista Pärmäkoski otti tänään loppukiritaistelun päätteeksi makean voiton maastohiihdon maailmankapissa Falunissa. Olympiamitalisti Pärmäkoski on tehnyt selvää jälkeä perinteisen kympillä voittamalla nyt 3 viimeisintä kilpailua. Mulle toki teki hyvää se, että mä pääsin kukistamaan hänet, että ehkä olisi jäänyt harmittaa enempi, jos ei olisi semmoista saanut sitä päänahkaa. Ja vielä kun se päänahka oli semmoinen tosi tiukka kamppailu silloin Falunissa, että se tuntui tosi hyvältä siinä loppukirjassa, että kaikki muut on pystynyt voittamaan, mutta Maarittia ei. Että, koska kuitenkin mulla on aikaisemmin ollut mielikuvissa se, että se menee, jos mä oon tsempannut sillä, että tuolla menee Maarit, että jaksan vielä. Mutta nyt viime kesänä me haettiin se mielikuva niin, että mä tsemppasin, että okei, mä sain Maaritin kiinni ja se jäi. Että tavallaan muutti sitä mielikuvaa. Ja varmasti se on auttanut siihen, että on pystynyt voittamaan kisoja. Et kun on mennyt lähtöpaikalle, niin mä tiedän, että mä pystyn voittamaan kaikki. Mutta ehkä aikaisemmin on se, että okei, täällä on Maarit, että eihän sitä voi voittaa kukaan. Mutta täältä tulee Pärmäkoski, joka on aivan ylitse muiden tänään. On suorastaan lentänyt ja liitänyt ja heti alusta asti on Pärmäkosken tahti ollut tuima. Se on ollut niin tuima, että hän tulee tässä ottamaan ylivoimaisen voiton. 1,5 minuuttia vielä aikaa ja Krista Pärmäkoski on maailmankapin osakilpailun voittaja Lahden Sarpausselällä. Ja pitää muistaa olla realisti siinä, että tosiaan yksi yleensä vain voittaa siitä määrästä. Niin se, että kuitenkaan sä et voi olla niin ylivoimainen, että sä pystyt koko ajan voittamaan. Ja voiko urheilussa voittaa sattumalta siis niin, että ei usko pystyvänsä voittamaan? Voiko silti voittaa? Mä en usko, että pystyy. Pitää siihen itse uskoa, että pystyy voittamaan. Onko sulla semmoinen olo, että ensi kaudella kun kausi alkaa, niin sä voit lähteä voittamaan vaikka jokaista kisaa? Joo, paitsi ehkä vapaan sprinttiä. Se on vielä ehkä sellainen, että
siihen en usko, että pystyisin, mutta että toki ehkä mun pitää sitä alkaa harjoittelemaan. Silloin meillä oli lehmiä, hakenut lehmiä pellolta. Sitten aina äitienpäivänä tässä sillä viikolla niin kerättiin kiviä pellolta, että päästiin kylvämään. Ja navetassahan on paljon hommia, mitä lapsikin pystyy tekemään. Että paljon semmoista niin kuin siirtämistä ja ehkä niin kuin tavaroitteen kuljettamista paikasta toiseen. Ja sitten ihan niin sanotusti viestimiehenä, että kun miehet on ollut pellolla, niin sitten on sanottu, että käypä hake, sanoo iskälle, että nyt pitää tulla syömään. Ja mä luulen, että mä oon ollut se niin sanottu poika, että toivottu poika, että et varmasti ollut sitten niin kuin enempi näissä niin kuin ruumiillisissa töissä mukana. Että, ja tietysti iskän perässä paljon kulkenut sitten. Että ja tykännyt niistä hommista, että ne ei ole sillä tavalla tuntunut raskaat. Joo, eli tässä meillä on sitten ollut niin kuin, ollaan hiihetty kilpaa. Tuossa on kuitenkin korkeusero ihan kohtuu hyvin ja muistaakseni kilometrilenkin siihen saa tai olisi saanut pitemmästikin tehtyä, mutta et siinä ollaan siskojen kanssa hiihetty kilpaa. Toinen on lähtenyt 10 sekuntia eteen ja toinen sitten vähän perään yritetty hiihtää kiinni kierroksen aikana. Että siinä on ihan luontaisesti tullut sitä kovaa vauhtista hiihtoa sitten. Että mä oon kirjoittanut ykkösluokalla esseen, jossa lukee, että minusta tulee isona hiihtäjä. Että varmasti se hiihto on ollut ehkä kuitenkin koko ajan se kaikista rakkain laji. Että yleisurheilusta juoksut joo ja sitten suunnistus kesälajeista. Pituutta ollaan hypätty ja tässä on aika hyvä siinä. Se piti olla aina se lähtöviiva täällä tietysti. Onko sä valmis? Alko jännittää. Lähimmälle kaverille on täältä ollut matkaa no 5-10 kilometriä käytännössä Luhalahteen ja lähin uimaranta. Silloin nyt toki tässä lähempänäkin on, mutta silloin oli 10 kilometriä, niin uimaan poljettiin pyörällä ja illalla takaisin. Tai mentiin kavereille, niin poljettiin pyörällä. Et se, että sitä liikuntaa on tullut luontaisesti ja toki sitten kun on pieni koulu, niin on ollut tapana aina kutsua kaikki koko koulun oppilaat synttäreille ja sitten kyytien kanssa ollut haasteita, niin mä oon monet kerrat ollut se, joka sitten juoksee sinne kyläpaikkaan. Että mä oon sillä tavalla säästänyt sitten yhden paikan jollekin muulle oppilaalle. Varmasti niin kuin paljonhan on niitä, mitä niin kuin elämänarvoja vanhemmilta saanut ja niitä niin kuin arvostaa samoja elämänarvoja, mitä vanhemmat on arvostanut. Tärkein on se rehellisyys. Et on se sitten niin kuin rehellisyys urheilussa tai rehellisyys muussa elämässä. Että tietysti sit se, että ei saa valehdella, että valheella on lyhyet jäljet. Että niissä kaikissa asioissa, vaikeissakin asioissa, niin muistaa olla rehellinen. Urheilu on siitä vähän erilaista, että pitää olla tarkkana niin kuin levon ja ravinnon suhteen, mutta että joskus pitää niin kuin nollata tilanne ja päästä vapaalle.
Että nämä on harvinaisia hetkiä, että pääsee oman puolison ja ystävien kanssa juhlimaan. Kun kuulin, että viimeinen keikka on tulossa, niin pakkohan se oli liput ostaa silloin. Että kuinka hyviä ystäviä olette? No, kyllä Kristo ihan mun parhaita kavereita on. Mehän ollaan menty lukioon yhtä aikaa. Niin lukioaikana ollaan sitten ystävystytty. Tosi semmoinen hyvä sydäminen ja myötätuntoinen. Kiinnostunut myös muistakin kuin itsestään. Ja sanoo kyllä sit suoraan, että palautteen saa nopeasti. Paikoillanne! Valmiit! Sitten kun soitellaan, niin sit ne monesti tuppaa ne puhelut venyä sellaisiksi tunnin puolentoista mittaisiksi, että siihen pitää yleensä varata sitten aikaa. Puoli ja toisin oltiin toisillemme kaasoina, niin se varmasti kertoo siitä myös meidän ystävyydestä. Ja tietysti sitten, kun Maaretkin on ollut niin kuin auttamassa mua suksitestaamisessa ja muun muassa testasi viime talvena ennen olympialaisia mulle kalustoa olympialaisia, niin se tavallaan niin kun mulla oli sillä tavalla luotto sitten siihen, että koska hän oli testannut niitä suksia Suomessa ja mä testasin niitä sitten ekaa kertaa siellä olympialaisissa ja samat sukset kerta toimi, niin oli semmoinen niin kun luotto siihen sitten, että hei, kiitos! Mä tykkään leipoa, niin olen varmaan sanonut aikaisemminkin, ja sitten kun mä leivon, niin mä en oikein voi kaikkia syödä itse, niin musta on kiva kutsua ystäviä kylään. Se on rentouttavaa siihen, niin kun kuitenkin tää on niin fyysinen työ, niin sitten oikeasti saa sitä muuta siihen, ja se on se mun tapa rentoutua. Mutta onhan meilläkin nyt. Onko? Niin, Pensinen. Krista on niin kun erittäin iloinen, muut huomioon ottava. Ja mikä Kristassa on viime vuosina menestyksenkin myötä, mutta tapahtunut se muutos niin kuin itseluottamuksessa ja muuta, niin se on niin kuin ollut hienoa seurata vieressä, kuinka se on niin kuin tapahtunut siihen sosiaaliseen ja sellaiseen itsevarmempaan suuntaan, että ei ole niin kuin mitenkään eristäytynyt niin kuin omaan maailmaansa, vaan niin kuin ollut enemmän ja enemmän niin kuin joukkueen niin kuin johtaja ja joukkueen jäsen. Krista on muuttunut aika paljon tässä viimeisten vuosien aikana ja viimeisten kahden vuoden aikanakin on muuttunut hirmuisesti, että silloin 2014, kun oltiin Krista ja Tommi häissä ja se oli Sotsin jälkeinen vuosi, niin siitäkin mun mielestä on tapahtunut hirveästi sellaista kypsymistä ja kasvamista, että Krista on selkeästi nyt omilla jaloillaan ihan tosi vahvasti ja ei ole niinku tarvetta höntyillä tai höntsäillä minkään niinku trendin mukaan. Vuodessa on hirveä määrä, mitä me nukutaan parisängyssä. Ja mukavasti on mennyt. Krista on siinä mielessä hauska kaveri, kun voidaan sanoa puoli jos toisiin, että jos aamulla ei ole paras aamu, niin sieltä tulee vierestä örinä ja sitten toisinpäin. Totta kai niin kun, ehkä ne parhaimmat ystävät on maajoukkueen ulkopuolelta, mutta et se, kun me ollaan niin paljon reissussa, niin kyllähän sielläkin ystävyyssuhteita on muodostunut. Ja varmasti, koska ollaan niin paljon myös maajoukkueessa, niin kyllähän se aina välillä ärsyttää se jonkun naama siellä, mutta niin se yhtä lailla ärsyttää sitten, on se hyvä ystävä jostain muualta tai perheenjäsen. Et. Onko sun aviomies myös sun ystävä? Kyllä mun mielestä ainakin. Kaikki asiat voidaan jakaa toisillemme, niin kyllä mun mielestä se myös perustuu hyvään ystävyyteen. Tietysti haluaisin antaa enemmän sitä aikaa, että niin kuin valitettavaahan se on, että koska
2500 reissupäivää tulee vuoteen, niin ne päivät on tosi vähässä ja ehkä niin kuin se talvi on tosi kiireistä. Toivottavasti mä oon ollut ihan hyvä ystävä, että en mä ottanut liikaa.